jaksossa tuo urea pienki huorakoira Sakura iski Bobia vitun paska, mutta Bob kirjoitti eropaperit, niin ei ne onneksi mennyt naimisiin. Voi hitsi. Ja sit siellä oli joku tommonen koira, en mä oikein muista sen nimeä. Mut sillä oli todella hyvät koiralihakset. Bob Dimitri, Milktier, surun ja ystävyyden lähettiläs. Bob ja ystävät jatkoivat pitkää matkaansa loputtomien metsien poikki. Sit niitä metsiä tuli sellaan koko aika lisää, mutta ne silti meni eteenpäin. Voi että jos vain löytäisimme Sakuran sensein, niin voisimme viimein saada kalaa. Se olisi varmasti hyvää lounasta! Lounasta! Voin syödä 5 kalaa! Minuutissa! Sakura, turpa kiinni, ei kiinnosta! Ei meinaa edes jaksaa kävellä, kun ei ole 5 jaksoon syönyt mitään yhyy! Bob, meillä on vielä pitkä matka edessämme, ei ole aikaa löysällä ja laiskutella! Voi Antoni, taidatkin olla aivan täysin totaalisen oikeassa! Mutta miksä sit pysähdyit? Tuushai ugu! Kun Antoni katsoi niin intensiivisesti Bobin persettä, Bob aivan punastui! Ja se oli siis niin kovasti punastunut, että ehti tulla yö. Mutta ei se haittaa, sit tuli taas aamu ja matka jatkuu taas. Aha, Bobbo, kato! Se on metsä! Mä löysin metsän! Kai sä nyt helvetti sentää tajuat, että me ollaan jo valmiiks metsässä! Milli helvetillä sä löysit metsän sieltä metsän muka? Ei jumalauta helvetti! Sitten se metsä syttyi tuleen. Aika kamalaa! Sit sieltä tuli seuraava vihollinen. Voi ei! Tuohan on legendaarinen Mättysparvi! Ei kiinnosta! Bob, Sakura on oikeassa. Tuo todella on se legendaarinen Hyttysparvi. Ne on legendaarisen ärsyttäviä! Ja nyt vittu loppuu se perseen tuijottaminen! Antoni aivan punastui. Se ei ollut ajatellut, että joku voisi jonain päivänä katsoa sen pyllyä. No mitä helvettiä luuleksä, että mä muka sille parvelle jotain teen? Itse asiassa joo, koska sä oot tän sarjan päähahmo. Bobiin kohdistui maailman painavimmat paineet. Hänen tulisi pelastaa maailma. Hänen tulisi tuhota mua ärsyttävät itäkätteen! Bob ei tiennyt mitä tehdä. Alkoi ihan itkemään. Elämä on aivan liian rankkaa. Miksi minuun kohdistuu kaikki tämä vastuu? Miksi minä olen päähenkilö? Tällä kertaa Bobin itku aivan muuntaantui. Se muuttui maidoksi. Sitten Bobille kehittyi Sharingan, mutta se meni pois, koska päivänmuutto. Tästä saatte ultimaattinen erikoishyökkäykseni 100% maitoa! Vau! Bob, mitä tuo oli? Minä en tiedä! Sinä hetkenä! Bobin kauniissa nappisilmissä näkyi jotain syvällistä tai jotain joikinnosta. Kuni Takeshi tässä. Bobin itku saavutti seuraavan kehitysasteensa, jossa koirakyynelet muuntautuvat maidoksi. Joo, ei tässä muuta. Tein sulle tennu.